Maailmanmestaruuskisoissa Saku oli kolmanneksi paras pistemies. 5 maalilla ja 6 syötöllä oli paikka All-Stars-ketjussa Jari Kurrin ja Paul Karian keskellä ansaittu. Italian MM-kisat meni loistavasti, meiltä ei tullut missään vaiheessa tappioon ja mentiin, jokainen erä voitettiin ja tehtiin paljon maaleja ja näin, mutta silloin se pieni jäi puuttumaan ja ehkä se rankkarikilpailu on hiukan sitä tuuristakin kiinni ja tai en tiedä mistä, mutta se kuitenkin sitten hävittiin ja mä uskon, että jossain mielessä se voisi olla Suomen jääkiekkoilulle ihan positiivinen asia, että silloin vielä ei voitettu, että saatiin lisää nälkää ja kuitenkaan ei saatu niin helpolla sitä ensimmäistä mestaruutta. Et se oli kuitenkin nyt täällä Ruotsissa, niin se oli kovan työn takana ja varmasti maistui vielä makemmalta nyt. Ne löytyi vasta sitten 20-vuotiaana maajoukkueesta, että he on vuoden vanhempia, niin en ole ollut heidän kanssaan muuta kuin sitten vasta 20-pisten kisoista. Ja siitä lähtien sitten onkin pelannut heidän kanssaan maajoukkueessa. Natsasko teillä alusta lähtien hyvin yhteen? Joo, jostain syystä en tiedä itsekään oikein mikä se syy on, mutta kyllä se vaan lähti kulkemaan ja mä en tiedä, mä oon jutellut aina Ville ja Jeren kanssa, niin eikä osaa oikein sanoa mikä siinä on ollut syynä, mutta jostain syystä osataan lukea oma, tai toistemme pelityylit ja sopeuduta hyvin yhteen. Niin ja te pärjäätte hyvin muutenkin kuin jäillä? Joo, kyllä me ollaan maajoukkueet ollut aina oikeastaan, niin, tai suurin osa ajasta ollaan 300 ja ollaan erittäin hyviä kavereita keskenään. No totta kai on erilaisia pelaajia ja erilaisia persoonia, mutta kyllä vanhemmat kokeneemmat pelaajat pystyvät auttamaan nuorta pelaajaa mun mielestä aika paljon. Ja ainakin mä henkilökohtaisesti, niin silloin kun mä tulin tähän liigaan, niin oli Virran Hantta ja Esti Keskinen. Ja nyt tietysti oli sitten Summanen meidän kentässä, niin on saanut heiltä erittäin paljon vinkkejä ja varmasti myöhempää uraa ajatellen niin paljon hyviä neuvoja, varsinkin tuonne NHL-suuntaan sitten, niin Hantalta ja Ramilta. Että pitää kiittää, ei jaksanut kärsivällisesti vaan viedä meitä eteenpäin ja opettaa sitä niillä konsteilla, mitä heillä on.
Kauden 94-95 ylivoimaisesti vahvin hyökkäyskolmikko oli Saku Koivu, Jere Lehtinen ja Raimo Summanen. Ketju pyöritti peliä sekä tasakentällisin että yli- ja alivoimalla varsin murskaavaan tyyliin. Sekä runkosarjassa että playoffseissa Saku oli paras pistemies. Myös Summanen ja Lehtinen sijoittuivat hyvin. Me pelattiin näissä viime kevään finaaleissa, niin mun mielestä tosi loistavaa jääkiekkoa ja koko joukko oli
täysin tunteen mukana ja tuli paljon onnistumisia ja nousi uusia ratkaisijoita joukkueesta ja saatiin niin kuin kaikki pienet kohdat loksahtaa kohdalle. Ja totta kai meillä ehkä tänä vuonna sitten oli taistelutahtoa ja sitä voiton jälkeen vielä sitten enemmän mitä jokereilla ja mä uskon, että sen avulla me se mestaruus sitten voitettiin. Tunteet olivat kolmannen finaalin alussa jo niin kuumat, että päätuomari Mäkelä kutsui kapteenit puhutteluun. Tuomarin puhuttelu ei kuitenkaan auttanut, vaan ottelun loppupuolella syntyi joukkotappelu. Neljännen ja viidennen finaalin Tepsi voitti yllättävän suurinumeroisesti 5-1 ja 5-2. Helsingin hallin täytti turkulaisten riemu.
Kauden päättivät Ruotsin maailmanmestaruuskisat, joista Suomi lähti hakemaan hyvitystä Italian kisojen katkeralle tappiolle. Koivu Peltonen Lehtinen ketju pelasi loistavat kisat ja valittiin kisojen All-Starsiin kokonaisuudessaan. Ville Peltosen hämmästyttävät 3 maalia loppuottelussa Ruotsia vastaan ratkaisivat Suomen ensimmäisen maailman mestaruuden. Uskomaton muuttui todeksi. No varmasti on sanotaan
liikkuminen, luistelu ja tämmöinen henkilökohtainen taito on se kiekon käsittely, syöttö. Ja yleensäkin luistimilla ja kiekon kanssa, kun mä oon tekemisissä, niin ne on ehkä parhaat ominaisuudet tällä hetkellä. Kyllähän mä harjoittelun suhteen on harjoitellut oikeastaan samalla lailla kuin viimeiset 2-3 vuotta. Että ehkä tänä kesänä on enemmän keskitytty sitten voimaan ottamiseen ja tuohon voimapuoleen, koska se on ollut se sanotaan huonon osa-alue mun jääkiekossani ja on pyritty tuohon fyysisen peliin enemmän kiinnittää huomiota, mutta en mitään räikeitä muutoksia mennyt tekemään, koska mä oon katsonut, että ne mitä mä oon tehnyt tässä niin on toiminut ihan hyvin ja turha lähteä muuttamaan mitään liian suuria muutoksia, ettei tule sitten mitään negatiivista palautetta. No iloisella ja haastavalla mielellä mä sinne lähden, että nyt mä lähden ihan tyhjältä pöydältä, mun pitää taas saada se arvostus siellä ja taistella se oma pelipaikka joukkueessa. Ja mikä mun mielestä kaikista tärkein, niin mun pitää päästä siihen joukkueen sisälle, että kaikki kaverit ottaa mut hyvin vastaan, niin on aina mukavampi olla siellä. Että minkälainen Saku Koivu on jääkiekkoilijana? Mun mielipide, että loistava pelaaja. Ja itse loistava pelaaja pääasiassa vielä joukkueen johtaja. Mikä on tehnyt Sakusta hyvän pelaajan? Miksi Saku on niin hyvä? Kaikki on puolet. Sydän, luonto, järkevä pelaaja ja pääasiassa joukkueen pelaaja. Kuinka paljon siinä on luontaista lahjakkuutta ja kuinka paljon harjoittelua? No, molemmat. Ei voi yksi puolet ja ilman toinen puolet. Mutta Koivu ihan nyt alkaa aloittaa ihan uusi elämä. Mun haave, että Saku oli tähtipelaaja NHL:ssä. Mutta tämä ihan toinen elämä. Ihan toinen taistelu, ihan toinen suhteet. Aika kova haaste hänelle. Ja meille kaikille esimerkiksi, mulle ja Tepsille ja kaikille. Että paljon me kaikki haluamme, että me kaikki erittäin haluamme, että hän pärjännyt tämän menetin. Jääkiekko mun mielestä on, tai pitää olla ihan harrastepohjalla sinne 14-15-vuotiaaksi saakka ja pitää harrastaa muita lajeja, ettei ole pelkästään jääkiekko. Ja kyllä se pitää mun mielestä juniorivuosina olla hauskaa. Valmentajien pitää keksiä hiukan jotain muitakin leikkejä tai pelejä sinne kentälle kuin pelkkä jääkiekko, että voi välillä ottaa jalkapallon jäälle tai jotain vastaavaa. Et se on ihan varma, että kaikista ei tule millään Teemu Selänne tätä Jari Kurria ja kaikki ei pääse NHL eikä välttämättä edes liigaa jäille. Et sen jääkiekon pitää olla hauska, siitä saa paljon kavereita ja mun mielestä pitää olla sillä, että jos sen jääkiekon jossain vaiheessa lopettaa, niin siitä on pelkästään hyviä muistoja, ettei se missä nimessä ole mitään negatiivista touhua. Ja kuitenkin pitää myös muistaa se, että koulu pitää hoitaa, ettei se koulu jää jääkiekon taakse. Et jääkiekko on kuitenkin aika lyhytaikaista ja yksi loukkaantuminen voi lopettaa jääkiekkouraa. No niin, se pitää kiittää kaikkia faneja niin ympäri Suomea, jotka on meitä maajoukkuetta niin kannustanut ja totta kai sitten TPS ja Turun faneja, mutta se on varma, että Suomea ja Turkua ja tätä suomalaista jääkiekkoa niin en tule koskaan unohtaa, vaikka tuonne kauas lähdetäänkin ja niitä nimikirjoituksia ja terveisiä voi tulla kyselemään ihan koska vaan, kun nähdään vain kaupungilla, että ei muuta kuin hauskoja jääkiekkokokemuksia vaan. Salin täysi yleisöä oli seuraamassa Sakun jäähyväisottelua 16. elokuuta Turun Elysee-areenalla. Saku All-Stars kohtasi TPS:n liigajoukkueen hyväntekeväisyysottelussa Turun yliopistollisen sairaalan lastenosaston hyväksi.
sekä tämän tilaisuuden järjestelytoimikunta Jukka Koivu, Rami Lehtinen, Rauno Puolimatta, Dennis Raskin ja Hannu Ansa. Ja tulos on, se on mahtavaa, 401 000.